No niin, tervehdys kaikille. Mä oon Markus ja tervetuloa seuraamaan meidän tallin tapahtumia. Joten lähdetään kahtoon tuonne talliin, sammutetaan auto ja sillä lailla. Niin, saadaan ovi auki ja siirrytään tänne pajaan puolelle. Tämän näköinen paja meillä on. Täällä tehdään kaikkea tyhmää, harvoin mitään järkevää. Olisi tämmönen pieni projekti, että ajattelin, jos kesällä ajettais vähän jotain höntsä, driftingiä ehkä, tai jotain sprinttiä. Taettu niin monta vuotta vaan faarimoottorilla, että ajateltiin, että jos koitettaisiin siirtyä näihin turbovehkeisiin pitkästä aikaa. Eli tässä meillä on tämmönen alakerta. Näkyyköhän se siitä näin, ja se on oho se alakerta Vössnerin männillä, ja sitten sillä H-profiili kanget ostettu hiomolta tuo alakerta, se on valmis justiin, kaikki uutta. Siihen päälle istutetaan tommonen 16 venttiilinen kossun kansi ja vauhtista, monilevykytkintä ja kaikki. Tommosia osia olisi niin tarkoitus laittaa, että tuossa tämä meidän turbo, se on tämmönen kopioahdin, tai sitten me laitetaan aito RS500 ahdin kerran, semmonen löytyy, pakosarja dialiportilla, ja tuossa on tuo imusarja. Semmonen pitäisi laittaa sinne ja sitten pahavit ja totta kai tää meidän alakerta. Saa nyt nähdä mitä tästä nyt tulee ja millä aikataululla, mutta kiva olisi tosiaan käydä kesällä vähän sen suttailemassa ja ehkä vähän haastaa tuo naapuripoika tossa, jolla on tommonen tuplaturbo Nissani, niin sitä on aina kiva vähän kiusata, että monet tietää kyllä, kenestä tarkoitan, jätän sen mainitsematta. No joo, mutta tämmönen pikku visitti meillä oli tällä kertaa. Enemmän videoita tulee sitten myöhemmin tehdä vähän laadukkaammin näitä, että meillä on tosiaan kaikki gimbalit ja kopterit ja muut, että tämmöisiä hienoja ajovideoita. Tällä kertaa mulla ei ole mitään videomuokkausohjelmaa ja sitten mä kuvaan tämmöisellä EOS R:llä, missä on tämmösen GoPro on monopodi kiinni, ja tää ei oikein kannattele, sen takia on vähän hankalaa liikuttaa, kun se aina kiepsahtaa tää nokka tästä tai linssi alas, niin. Mutta tosiaan me panostetaan tuohon videopuoleen tosi paljon, esimerkiksi kuvataan muille näitä juttuja, ja sitten kesällä koitan tehdä mahdollisimman laadukkaita drifting-videoita. Ja kannattaa ottaa kanavaa seurantaa ja toivottavasti nähdään jatkossakin. Moi!